Taimen on vaelluskala ja sukukypsien taimenteen vaeltaminen takaisin kutupaikoille estyy vaellusesteiden vuoksi. Suomessa on arvioitu olevan noin 5200 erilaista patorakennelmaa ja 90 000 tienrumpua, joista osa muodostaa vaellusesteen taimenelle ja muille vaelluskaloille. Aina kun muokkaamme vesistön lähellä maata, humusta, hiekkaa tai muuta kiintoainetta voi valua niihin vesistöihin. Ja kun se pääsee liiallinen kiintoaine sinne vesistöihin, se peittää ja heikentää ja jopa tuhoaa taimenen lisääntymis- ja poikastuotantoalueita. Kun maata muokataan, niin myös veden luonnollinen kierto valuma-alueelta puroihin ja toisinpäin saattaa häiriintyä. Eli mitä voit tehdä? Rauhoitetaan ne purojen ja jokien rannat. Jätetään niitä puskia ja pensaita sinne luomaan suojapaikkoja taimenille. Ei kahlata puroissa keväällä tai syksyllä, koska siellä voi olla taimenen poikasia tai mätimunia soraikon sisällä tai niiden läheisyydessä. Ei tallota niitä poikasia. Osallistu kunnostustalkoisiin ja huolehdi siitä, että toimenpiteitä tehdään sekä siinä purouomassa että sitten myös siellä rantavyöhykkeellä. Vaellusesteitä tulee ja on mahdollista kunnostaa esteettömiksi. Jokainen voi omalla maankäytöllään vaikuttaa vaelluskalojen elinympäristöön. Esimerkiksi voi selvittää, onko lähiympäristössä vaellusesteen muodostavia tienrympuja ja patoja, ottaa selvää, kenen vastuulla ne on ja vaatia toimenpiteitä. Hyvä paikka aloittaa on vaikkapa oma mökkitie, katsoa, onko sen vesistöylitykset tehty sillä tavalla, että taimen pääsee siitä vaeltamaan. Me Luonnonvarakeskuksessa tutkitaan vaelluskalakantojen elinvoimaisuutta. Me teemme poikastuotantoarvioita, me laskemme kutukannan kokoa ja arvioimme, kuinka elinvoimainen esimerkiksi yksittäinen taimenpopulaatio on. Me Lukessa tuotamme hyvin paljon seuranta- ja tutkimustietoa vesistöjen kunnostusvaikutuksista. Tämä Longinoja on erinomainen esimerkki siitä, miten aktiiviset kansalaiset ovat konkreettisesti parantaneet taimenen elinympäristöä ja taimenen elinolosuhteita. Me voidaan Lukessa tukea tätä työtä tuottamalla seurantatietoja kalojen liikkeistä ja käyttäytymisestä.